mä näkisin, että viestinnän kumppaneissa nimenomaan se valmentava kumppanuus on se tärkein, tärkein lisäarvo, jonka voi saada. Ja meillä on niin kuin hyvä, että me saadaan semmoinen kumppani tähän meidän yhteistyöhön, joka pystyy tuottamaan asiakkaalle näitä sosiaalisen mediaan liittyen ja sen niin kuin miettimiseen niin kuin viestintäkanavana palveluita. Yritysten kannattaisi myös pyrkiä tarinankerronnassa rehellisyyteen. Ei mässäillä, ei vähätellä, vaan kertoa tarina niin kuin se on, koska rehelliset tarinat on kaikista kauneimpia, koska ne on totta.